Se olisi kuulkaa talvi tulossa ja ilmat viilenee. Katsotaan viileneekö myös pörssin puolella. Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tervetuloa taas Titanien taiston pariin. Täällä me neljä taas ihmetellään, että mitä markkinoilla oikein tapahtuu, ja viimeksi siitä onkin aikaa jo muutama kuukausi, joten tässä on kesän aikana tapahtunut yhtä sun toista. Mennään katsoa suoraan, että mitä Titanien salkkuihin kuuluu tällä hetkellä. Lepikkö 16 pinnaa tänä vuonna plussalla, Martin 12 pinnaa miinuksella, Oksaharju 24 pinnaa miinuksella tänä vuonna. Ja kokonaistuotothan näkyy tuossa alapuolella, ja Jukalla edelleen suvereeni johto, Martin siinä ihan näppärällä tuotolla hänkin tuossa liikkeellä, ja Oksaharju sitten pitelee perään edelleen. Tämä nyt on vähän tylsä, kun tämä ei oikein vaihdu tämä järjestys. Toki tuossa 2021 niin Martin on näköjään kyllä sen vuoden vienyt, että on tästä vauhtia vaarallisia tilanteita ollut vuosien varrella. Haluatko Lepikkö kommentoida, että millä tämmöiseen tulokseen on tänä vuonna päästy, että kun tuolla on indeksit kumminkin miinuksella ollut oikeastaan koko vuoden, niin miten sä oot plussalla? Joo, tosiaan viimeksi kuvailtiin tuossa huhtikuun lopulla, ja silloin mäkin olin vielä miinuksen puolella. Että tosiaan markkinoita ajoittamalla olen pyrkinyt harkoimaan sitä käännettä ylöspäin, ja se aika näppärästi löytyikin tuossa kesäkuussa, ja sen jälkeen me rallateltiin aika nätisti ylöspäin, etenkin tuolla jenkki-indeksien puolella. SP500 nousi 19% sieltä kesäkuun pohjasta, kunnes nyt on sitten viime viikkojen aikana taas valunut pikkasen alaspäin. Niin käytännössä useammalla hyvällä treidillä tuossa kesän aikana niin on saanut kerättyä ihan mukavat tuotot tällekin vuodelle, vaikka indeksien tuotot näyttää aika heikolta. SP5 taitaa olla semmoinen -12% tälle vuodelle, ja kuten muidenkin kilpailijoiden salkuista näkyy, niin kyllä osakkeet on ollut aika rajustikin laskemaan päin tänä vuonna. Et sinällänsä hyvä, että aika pitkälti tuollaisilla longitreideillä, Eli hinnan noususta on kuitenkin hyödytty lähinnä tuossa salkussa tänä vuonna, vaikka siellä jotain lyhyitä shorttitradeja on mahtunut joukkoon. Mites toinen Jukka? Silloin viime kerralla vähän fiilisteltiin, että sä haluaisit Teslaa salkkuun, mutta silloin ei ollut varaa tuossa Titanisalkussa ostaa sitä, mutta nyt siellä on splitti tapahtunut, ja sunkin salkkuun on ilmestynyt Tesla. Toki sekin on nyt sitten vedetty punaisen puolelle sekin rivi, että onko se niin, että mikä tahansa tuonne sun salkkuun tulee, niin menee punaiselle, vai mikä homma tässä on? Siltä se näyttää, että siinä on karman kosketus, kun Oksaharju jotain tankkaa. Tosiaan aika viihteellisesti kannattaa Teslaan suhtautua. Viime jaksossa tosiaan Teslan osakkeen yksikköhinta oli niin suuri, että mulle ei rahkeet riittänyt yhteenkään osakkeeseen, mutta ylipäätään mä näen, että tässä maailmassa niin mennään taas yksi teknologiamurros eteenpäin. Siinä, missä koronapandemia alussa tekno-osakkeet meni eteenpäin, koska eri teknologioita, palveluita käyttöön otettiin kiihtyvällä tahdilla, niin mä näen, että nyt meillä on energiakriisi, ja energiakriisissä sitten tullaan näkemään pitkäkestoisempia seurauksia. Toki sähköauton lataaminen ei näillä sähköhinnoilla ole kovin halpaa hommaa, mutta mä näen, että tässä on taas yksi siirtymä ja yksi toimiala, jossa kannattaa mukana olla. Ja eräänlaisena villinä korttina otin Teslan. Jos miettii ylipäätään mun salkkua, niin tässähän näitä paremmin kehittyneitä firmoja löytyy lähinnä rahoitussektorilta, ja nyt me ollaan nähty eilen Euribor 12-kuukautinen nousi yli 10 vuoden huippuunsa reiluun 1,6%, ja finanssiosakkeet lähtökohtaisesti tykkäävät korkojen noususta. Mitään raketteja nämä finanssipaperitkaan eivät ole olleet, ja voisi sanoa, että siinä missä Venäjä-riski toteutui nyt alkuvuonna hyvinkin merkittävästi markkinoilla, niin koneen osakepoiminta niin on ollut aivan järkyttävä tämän geopoliittisen, sanotaan, että Kiinan riskin, ei pelkästään poliittisen riskin, vaan Kiinan nollakoronapolitiikan ja Kiinan kiinteistösektorin jäähtymisen ja mahdollisen sitten tämmöisen, sanotaan, geopoliittisen polarisoitumisen niin kuin tulevan uhan kannalta. Että nythän media on paljon kirjoittanut loppukesällä, että onko Kiina seuraava Venäjä. Ei toki yhtäläisyysmerkkejä voi kahden valtion välille laittaa, mutta se, että ei Kiinassa liiketoimintaa harjoittavilla yhtiöillä kovin hyvin on nyt mennyt sijoittajien silmissä tämän Venäjän hyökkäyssodan jälkeen. Onko se sitä mieltä, että nyt kun konekin on tullut paljon alas, niin onko nämä riskit edelleen, kun ne on realisoitunut, niin onko nämä tämmöisiä niin kuin, hetkellisiä kupruja vaan sitten näiden firmojen niin kuin koko tarinassa, vai näetkö sä, että nämä on pidempikantoisia seurauksia näillä hommilla?
Niin, no ehkä voisi sanoa näin, että Kiinan riskit ei ole realisoitunut kuin ehkä prosentin verran, että 99% on realisoitumatta. Että nyt me ollaan nähty nollakoronapolitiikkaa Kiinassa ja me ollaan nähty sijoittajien tunnelmien niin kuin latistuminen tai riskikertoimien nousu Kiinassa liiketoimintaa harjoittavilla yhtiöillä, mutta mitään tämmöistä suurta velkakriisin pamahdusta tai kiinteistösektorin romahdusta tai Kiinan talouden lamaan menoa, niin sitä me ei olla nähty, ja itse asiassa jos me nähtäisiin, niin ei se Kiina-osakkeiden ylipaino tai alipaino salkussa se suurin asia ole, koska Kiina vetäisi koko maailman talouden mitä todennäköisimmin lamaan. Että tässä ollaan nähty vasta ensimmäisiä tavallaan ajatuksia siitä, että pitäisikö Kiinaan suhtautua uudella tavalla tämän viimeisen sanotaan 9 kuukauden geopoliittisen myllerryksen jälkeen. No sitten Martti, meidän indeksisijoittaja. Sulla on aika lailla salkku mennyt indeksin mukaan. Ei sinänsä mikään yllätys, mutta haluatko kommentoida, että mitä siellä on sun salkussa tapahtunut? No en mä oikein tiedä, mitä siellä on tapahtunut. Että tiedän vaan, että markkinoilla tuulee ja syystäkin ja vaikea nähdä niin kuin minkäännäköistä valoa tunnelin päässä. Toivoisi, että tämä oikeastaan niin kuin keskuspankkien bensa-liekkeihin heittämä politiikka ja käyttäytyminen niin tulisi jollain tavalla tiensä päähän, että me voitaisiin siivota pöytä ja päästäisiin rakentaa todellisuuden varaan niin kuin seuraavaa talouskasvua ja totta kai sitten niin kuin osakemarkkinakehitystä. Onko se nyt tänä syksynä sitten tai ensi keväänä tai milloin, niin sitähän on, niin kuin aina todennut, niin äärimmäisen vaikea aikuisten oikeasti veikata, että milloin se ilma lähtee niin kuin markkinoilta pihalle, mutta kai se nyt on aika vaikeaa niin kuin nähdä, että kun keskuspankkielvytys on loppunut ja muuttunut kiristykseksi, niin nähdään mitään sillä tavalla perusteluita sille, että kurssit lähtisivät tästä nousemaan. Tässä niin kuin heti alkuun niin kuin hyvä huomata se, että yritysten liikevaihdon pitäisi kasvaa sen noin 8% vuodessa vain pysyäkseen reaaliarvossaan, eli pysyäkseen paikoillaan. Ja inflaatio kun lähtee kiihtymään, niin siinä täytyy niin kuin olla tarkkana sisäistämässä sitä, että mitä se inflaatio käytännössä tarkoittaa eri aloilla. Ja jos mietitään yritysten tulosta, niin tosiaan 8% kasvu on paikallaan pysymistä. No sitten jos katsotaan vielä, että missä se markkina huitelee tällä hetkellä. Eli tässä on nyt ensin SP500 ja päivägraafit. Ja tässä on oikeastaan niin kuin näkyy, niin koko vuosi lasketeltu ja nyt sitten kesän aikana kumminkin pompattiin vähän. Me ollaan tuolla Traders Clubin puolella tätä katsottu totta kai viikoittain, toki ei nyt kesän aikana, mutta tämä on ollut aika vaikea vuosi siinä mielessä sijoittajille, että mitä ikinä nyt tuntuu ostavan markkinoilta, niin ne tuppaa tulee alaspäin. Että siellä on totta kai voittajakin löytyy aina jostain nurkasta, mutta yleisesti ottaen ne on ollut vähän hankalaa. Osaatko Oksaharju sanoa, että sä kun nyt pidät perää vielä tässä hommassa, niin osaatko antaa tavallaan vertaistukea muille sijoittajille tässä mielessä? En tiedä, voin tarvita itse sitä tukea myös, mutta kyllä tässä on niin kuin täysin erilainen markkinakriisi ollut tänä vuonna suhteessa aiempiin. Jos mennään nyt 10 vuoden perspektiivillä, että on ollut eurokriisiä, on ollut Krimille hyökkäämistä, kauppasotaa, on ollut Brexittiä, on ollut koronapandemiaa ja nyt on tämä nykyinen Euroopassa riehuva Venäjän hyökkäyssota ja keskuspankkipolitiikan muutos, niin mä sanon, että kaikissa näissä aiemmissa kriiseissä 10 vuoden aikana niin korkotaso on ollut käytännössä nollassa tai negatiivinen, kuluttajat on voinut kuluttaa, yritykset on voinut investoida, sijoittajat on voinut sijoittaa velalla ja harva on mennyt konkurssiin sen politiikan takia. No nyt meillä on tosiaan korot lähtenyt tänä vuonna todella nopeaan nousuun, ne ei vieläkään ole missään all-time high lukemissa eikä lähimainkaan, mutta korkojen nousu on ollut nopeaa suuntaan ylöspäin. Samaan aikaan inflaatio on kiihtynyt 40 vuoden huippuunsa, eli kaikki kallistuu, ja sijoittajan näkökulmasta reaalituotot, mihin Martinkin viittasi, niin inflaation jälkeiset tuotot, niin ne hiipuu merkittävästi. Niin tämä on niin kuin aiheuttanut tilanteen, jossa nykyinen kriisi ei ole pelkkä pörssikriisi, vaan se on ihan reaalitalouden, ihmisten ostovoiman, kotitalouksien ostovoiman, yritysten kustannuskilpailukyvyn kriisi. Ja tähän sitten energiakriisi tulevalle talvelle, niin mä uskon, että tämmöinen poukkoileva
indeksikehitys, niin se tulee jatkumaan, koska harva tietää vielä, että kauanko keskuspankit voi jatkaa kiristävää politiikkaa ajamatta taloutta liian syvään taantumaan tai lamaan. Yksi havainto Helsingin pörssin tuloskaudesta, nyt Fortumkin sai laskettua miljarditappionsa, niin kaikki 25 suurinta yhtiötä ovat jo raportoineet lukunsa. Työlukuna 80% yhtiöistä paransi liikevoittoa suhteessa viime vuoden vertailukauteen, ja vastaavasti, joskin yhtiöt vähän eri sanankääntein ennakoivat tulevaisuuden näkymiä, mutta joko tulos pysyy viime vuoden tasolla tai kasvaa myös 80% suuryhtiöistä, niin me nähdään se, että taloudessa on monta erilaista epätasapainotilaa, eli yhtäältä tämä vuosikausia jatkunut kysynnän elvyttäminen velalla, keskuspankkipolitiikalla, luottokorteilla, ja toisaalta sitten pandemia rikko toimitusketjuja, rikko tavaroiden materiaalien saatavuutta, ja tähän sitten vielä Venäjän hyökkäyssota voimisti näitä ilmiöitä, saatavuusongelmia, inflaatiopaineita ja muita, niin siinä missä yleensä taantumaa lähestyessä yritykset lähtevät purkamaan varastotasojaan hinnan alennuksilla ja dumppaamalla tavaraa markkinoille, niin meillä ei tämän vuoden kriisiin tultaessa juuri ollut toimialoja, joilla olisi merkittäviä varastoja dumpata markkinoille. Eli yhtiöt on pystynyt pitämään omaa hinnoitteluvoimansa sillä, että heillä ei ole ollut riskiä omaan tavaran jäämisestä omaan varastoon. No vielä viimeisenä mä katsoin Helsingin pörssistä 12 kuukauden kurssihuippuihin nähden erilaisten kuluttajien ja ostovoimasta riippuvaisten yhtiöiden kurssikehityksiä, ja ihan mediaani ja keskiarvoluvut pyörii jo 50-55% kurssilaskussa suhteessa edellisen 12 kuukauden huippuihin. Eli kyllä me nähdään se, että markkina hinnoittelee erittäin voimakasta elintason laskua nimenomaan keskiluokkaisen ja harkinnanvaraisen kulutuksen yhtiöihin. Toki näitä yhtiöitä kohdeltiin kuin kasvuyhtiöitä vuosi sitten huumassa, mutta paljon myös arvostuskertoimien sulamisen lisäksi on sitä, että aidosti kulutustottumukset siirtyy harkinnanvaraisuudesta välttämättömyyteen. Ja tässä tullaan näkemään se, että erilaiset uusiutuvan energian toimijat pärjännevät hyvin. Tänä vuonna energiamarkkina on kannatellut pörssejä, ja sitten taas eniten kuluttajan lompakosta riippuvaiset yhtiöt, niin siellä tulee olemaan myyntiedustajilla hikiset lakanat. Komppaan Jukkaa tuossa. Se mikä niin kun keskustelussa yleensä niin viime kuukausina niin on mitä on tullut eteen, niin on ollut paljon sitä, että jengi on niin kuin kysynyt sitä, että mikä kriisi, että yrityksellähän menee hyvin. Että siis niin kuin, kaiken näköistä niin kuin inflaatio pukkaa siellä täällä, mutta niin kuin tulokset ja näkymät näyttää silti niin kuin ihan okolta. Tässä on niin kuin ehkä mun mielestä hyvä painottaa ja korostaa nimenomaan just kuluttajien ostovoimaa ja sen kehitystä. Jos viimeisen 20 vuoden aikana euroalueella ostovoimaan värähdellyt sellaisen niin kuin normaalisti plus 1% ja miinus 2% paikkeilla, finanssikriisin jälkeen miinus 2-+3% paikkeilla, siis tämä niin kuin muutos. Ja tällaisen niin kuin heilahduksen pituus on niin kuin 2-4 vuoteen, niin on hyvä huomata, että nyt viimeisen vuoden aikana niin Saksassa ostovoima on laskenut 6,7% ja Espanjassa yli 8%. Eli siis euroalueen kuluttajien ostovoima tulee tonttiin. Ja se, mikä on todellisuutta kuluttajille tänään, niin on sitten todellisuutta yrityksille huomenna tai ehkä vuoden kuluttua. Eli jos olet teollisuusyritys, joka rakennat jotain ostareihin liittyvää tai autoja tai mitä ikinä, niin tilaukset on päällä, siellä on pitkät lead timeit, sulla on toimitusvaikeuksia, tilaukset on jo tehty, ei tunnu missään, mutta kyllä se vaan niin on, että jos talousalueelta loppuu ostovoima, niin se tulee näkymään vääjäämättä ennemmin tai myöhemmin myöskin yritysten tuloksissa. Ja tässä mielessä niin mun mielestä tämä ostovoimadata on niin kuin tavallaan se bellwether, se ensimmäinen merkki siitä, että mikä tämän tilanteen niin sanotusti vetää kunnolla pakkaselle. Sen lisäksi, että on nämä muut riskit päällä, jotka voi periaatteessa materialisoitua koska vaan, ja siinä
Jukan mainitsema Kiina, niin ehkä päällimmäisenä. Se varmaan aika hyvin itse asiassa heijastuukin tuolta Saksan pörssistä. Tässä on kuva Saksan indeksistä ja siellähän tosiaan niin ei ole tämä kurssikehitys ollut ihan niin railakasta kuin sitten taas tuolla SP500 puolella. Täällä nuollaan noita tämän vuoden aikaisia pohjia ja sä Lepikkö sanoitkin just tuolla Traders Clubin puolellakin sitä, että nyt jos longipaikkoja yrittää poimia, niin mieluummin sitten tuolta Jenkkilän puolelta rapakon takaa, että täällä Euroopassa tilanne eskaloituu ja hankaloituu koko ajan entisestään. Joo, tosiaan voi sanoa, että molemmat indeksit on kyllä tämmöisellä keskipitkällä aikavälillä on selkeässä laskutrendissä, eli SP500 on laskenut vuoden alusta lähtien, muut suuret indeksit ehkä jo tuolta viime vuoden puolelta lähtien. Et siinä mielessä laskutrendi on aika selvä ja epävarmuuksia on paljon niin kuin markkinalla. Toki tuntuu siltä, että noita epävarmuustekijöitä, niistä voi tehdä niin uskomattoman pitkän listan, että jossain vaiheessa ollaan myös semmoisessa tilanteessa, että voidaan todeta, että ehkä kaikki näistä ei realisoitunutkaan, aletaan pikkuhiljaa kääntymään joissain niistä niin kuin jo positiivisen puolelle. Ja tässä on myös hyvä muistaa se, että tuo pörssi on niin viisas kapistus, että se osaa katsella tuonne aika pitkälle tulevaisuuteen, että puhutaan 6 kuukautta, 9 kuukautta, 12 kuukautta eteenpäin, mitä se osaa katsoa, että jos jossain vaiheessa pitää osata myös arvioida sitä, että missä vaiheessa oikeasti asiat alkaa näyttämään sitten ruususemmilta kuin miltä ne tällä hetkellä näyttää, ja nyt jos Jenkeissäkin mahdollisesti ollaan oltu taantumassa ja vuoden alusta lähtien, kun siellä oli jo ensimmäinenkin kvartaali negatiivista kasvua, nyt tuli toinen kvartaali vahvistetusti negatiivista kasvua Jenkeistä, niin siellä ollaan käytännössä niin kuin taantumassa oltukin tässä jo yli puolen vuoden ajan, ja voi olla, että se jatkuu tässä jonkun aikaa, vielä voi olla, että se syvenee tässä, mutta ehkä niin kuin tärkein kysymys miettiä on se, että kuinka syvä kyykky tässä nyt se tulee, että riippuen puhutaan kuin Jenkeistä vai Euroopassa, niin varmaan ollaan hyvin erilaisessa tilanteessa, että Euroopassa tilanne, kuten sanoitin, näyttää huomattavasti haasteellisemmalta, kuten myös näkyy tuosta kurssigraafista, että markkina hinnoittelee, että Euroopassa yritykset ei voi ihan yhtä hyvin kuin Jenkeissä. Ja sen takia tosiaankin, jos niitä ostopaikkoja katsoo, niin täytyy harjoittaa erityistä varovaisuutta eurooppalaisten yhtiöiden kohdalla ja pyrkiä se yhtiövalinnalla siihen, että poimii niitä jostain syystä tästä kriisistä ennemminkin hyötyviä tai ainakin niitä, joihin tämä ei oikeastaan juurikaan osu tämä energiakriisi. Ja ehkä sitä on sinne osakkeisiin hinnoiteltu jo liikaakin joissain tapauksissa, että yhtiövalinnalla voi tietysti päästä hyvin lopputuloksiin, mutta ennemminkin, jos katsoo tai koittaa etsiä niitä yhtiöitä, jotka pystyy kasvamaan tässä seuraavankin vuoden aikana, niin todennäköisemmin löytyy sitten tuolta Atlantin toiselta puolelta. Tähän oikeastaan lyhyesti lisäisin, että kun puhutaan vuosikymmenten huippuun kohonneesta inflaatiosta ja jenkkimarkkina- ja Euroopan markkinaeroista, niin jenkkimarkkinahan on hyvin teknologiavetoinen ihan vuosi vuodelta yhä enemmän, ja taas Eurooppa on tunnettu siitä, että globaaleja alustatalouden yhtiöitä on äärimmäisen vähän, ehkä jopa pyöreää nollakappaletta, niin inflaatiohan pahimmillaan osuu nimenomaan fyysiseen maailmaan, eli maailmaan, jossa valmistetaan, maailmaan, jossa varastoidaan, maailmaan, jossa kuljetetaan. Ja just tämmöistä teollisuutta Euroopassa on äärimmäisen paljon. Kun taas sitten teknologiapuolella, niin valtaosa on digitaalisessa maailmassa, johon se ei osu. Eli siinä, missä koronapandemiassa teknologiayhtiöt, erityisesti Yhdysvalloissa, saivat palveluilleen kiihtyvällä tahdilla uusia käyttöönottajia, niin tässä nykyisessäkin kriisissä mä uskon, että lähtökohtaiset edellytykset teknologiayhtiöillä on paljon paremmat kuin perinteisemmän teollisuuden yhtiöillä pärjätä tässä muuttuvassa maailmassa, mutta toki teknologiayhtiöilläkin aina ketjun päästä löytyy se maksava loppuasiakas, eli ei se ostovoiman kehitys Yhdysvalloissakaan mitään ruusuista ole, mutta mä näen, että geopoliittinen tilanne, energiakriisi, ja inflaation olosuhteet, niin kyllä Yhdysvaltain markkina on semmoinen, mitä suomalaisen yksityissijoittajan kannattaa tarkastella. Oikeastaan se inflaation lisäksi, niin se energia niin sitä lähtökohtaisesti kuluu vähemmän tekkimaailmassa kuin fyysisessä maailmassa. Joo, ja siitä hyvänä esimerkkinä on tosiaankin, jos tarkastellaan Q2-tuloskautta ja SP500-yhtiöiden tuloksia, niin siellähän edelleenkin yhtiöiden tulokset nousi kaikkien aikojen huippuun. Eli yhtiöt tässäkin tilanteessa, missä Jenkeissä inflaatio on jyllännyt jo yli vuoden ajan aika kovaa tahtia, siten laskenut sitä kuluttajien ostovoimaa. Siellä on
erinäköistä pientä kriisiä kuitenkin koko ajan ollut tässä jo käynnissä, jotka näissäkin luvuissa näkyy, eli tosiaan kuten sanoin, niin jenkit on ollut ainakin tämmöisessä teknisessä taantumassa vuoden alusta lähtien, on ollut tätä Venäjän aloittamaa hyökkäyssotaa, kaiken näköisiä pullonkauloja tuolla tuotantoketjuissa ja muuta, mutta siltikin nämä yritykset tuntuu hirveän resilienteiltä, etenkin nämä jenkkiyhtiöt siinä, että kun se tulos tulee myös globaalisti, se hajautuu hyvin, että vaikka jossain päin maailmaa näitä ongelmia on, niin tuntuu, että nämä yritykset pystyvät edelleenkin niin kuin aika hyvän eksekuution kautta toteuttamaan omaa liiketoimintaansa ja siten kasvattamaan edelleenkin keskimäärin tuloksiaan, mikä tässä ympäristössä tuntuu erittäin hyvältä saavutukselta kuitenkin. Ja siinä mielessä on niin kuin hyvä pohtia, että kuinka paljon nämä tulokset tässä nyt tulee heikkenemään, vaikka valuttaisi pikkasen vielä niin kuin syvemmälle taantumaan, ja Euroopassa alkaa energiakriisi, kuinka suuri osuus näistä yrityksien tuloksista tulee todellisuudessa Euroopasta, ja kuinka pitkäaikaista se tuloksien väheneminen on. Et eihän niitä yrityksiä kuulu arvostaakaan sen hetkellisen kriisin tai sen hetkellisen tulosheikkenemän perusteella, vaan kaikkien tulevien kassavirtojen perusteella. Et siinä mielessä niin kuin edelleenkin nämä jenkkiyhtiöt tuntuu niin kuin hyvältä sijoituskohteelta, etenkin nyt, kun niiden arvostuskertoimet on kanssa laskenut tässä, ja ne on niin kuin tippunut jo 5 vuoden ja 10 vuoden keskiarvojen alapuolella, jos katsotaan taaksepäinkin kattavaa PE-lukua. Tähän sitten kuitenkin niin sellainen huomio, että Buffett-indikaattori, joka siis vertaa pörssiyhtiöiden yhteenlaskettua arvoa bruttokansantuotteeseen, niin on Yhdysvalloissa 182 tällä hetkellä, ja IT-kuplan puhjetessa niin se oli 150. Et tässä niin kuin tällaisena väärässä olevan boomerin silmin katsottuna, niin tuntuu, että tämä hehtaarilukema niin kuin, markkinoiden arvostustasojen ja ympärillä olevan todellisuuden välillä on historiallisen iso. Siis niin kuin, että tässä niin kuin tavallaan reaalitalous ja reaalimaailma on niin kuin jossain syvässä pimeässä paikassa, ja arvostustasojen valossa niin näyttää siltä, että pörssit on sitä mieltä, että ei tässä mitään, että kaikki on hyvin, jos nyt sanomalla sanoo, niin on se kumma juttu, ja niin kuin sanottu, mä voin tietenkin olla väärässä niin kuin kaikki meistä, mutta on se kumma juttu, jos tällaisen niin kuin hyperinflatoidun markkinan loppu on jotenkin hallittu ja rauhallinen, että arvostustasot, siis tosiaan 182 tälläkin hetkellä, maailmassa ei ole mikään asia hyvin, 8% inflaatio on äärimmäisen huono juttu. Sitä ei niin kuin nykyään enää niin kuin muisteta, että kun se inflaatio lähtee sitten kunnolla laukalle, niin se kuristaa taloutta niin kuin aivan hemmetisti joka suunnasta, eikä sitä saa torjuttua muulla kuin sillä, että sä otat siitä markkinasta sen niskalenkkikuristusotteen, niin kuin Jenkki Fedin Powell tuossa viime viikolla sanoikin, että kyllä se vaan niin on, että se inflaatio on nyt se, mikä on tähtäimessä, ja markkinat voi mennä minne huvittaa, että siinä mielessä niin elämme äärimmäisen mielenkiintoisia aikoja. Siitä mä olen täysin samaa mieltä, että jos 2 markkina-aluetta pitäisi valita 3, tai 1 markkina-alue pitäisi valita 3, niin jos nyt todetaan se, että Kiinassa on rakenteellinen kupla, joka on jopa keskusjohdon myöntämä. Euroopassa mikään ei ole kunnossa, kaikki on pielessä, EKP on umpisolmussa, EKP ei periaatteessa voi siis nostaa sitä korkoa ilman, että Eurooppa niin kuin syöksyy taantumaan. Sitten toisaalta EKP ei voi myöskään lisätä määrällistä tai ryhtyä määrälliseen elvytykseen, koska silloin inflaatio lähtee niin kuin roketoimaan, niin kyllä se Yhdysvallat on se, joka käyttäytyy, jonka niin kuin palettipöytä on sillä tavalla niin kuin ymmärrettävässä asennossa, että siellä ei ole niin kuin montaa tulipaloa päällä yhtä aikaa, vaan siellä on se yksi ja ainoa, ja siihen keskuspankki on nyt puuttunut
tilanteen vaatimalla vakavuudella. Me emme lupaa, että mä syön mitään hattuja, kun mulla ei niitä ole, mutta ehkä tämä niin kuin huomio liittyy siihen, että arvostustasot on korkealla ja kuluttajan ostovoima syöksykierteessä, niin vaikea nähdä, että tämä asia ihan heti on ohi. Ja mä puhun siis nyt vuoden tai 2 tähtäimellä, että mä oon huomannut, hyvä ehkä määrittää sekin tässä yhteydessä. Tässä nyt varmaan päällimmäisenä ainakin täällä Euroopan puolella tämä energiakriisi nyt huolettaa kansalaisia ja pörssiä ja kaikkea. Niin osaatko Oksaharju sanoa, että miten tämä nyt sitten vaikuttaa pörssiin? No kyllä tämä vaikuttaa sekä pörssiin että sitten ihan rivikansalaiseen, että mun mielestä tässä olisi kaikkien aika pysähtyä ja ymmärtää, minkälaiset kuukaudet tulee olemaan edessä. Me ollaan nyt nähty, että Uniper Fortum saaga on johtanut noin 10 miljardin alaskirjauksia ja indikoida, että Fortum voi tarvita jo nyt valtion tukea selvitäkseen omista sopimuksistaan ja niiden vakuusvaatimuksista. Me ollaan nähty osin jopa ennätyksellisen lämmin elokuu Euroopassa ja nyt poliitikot Saksasta lähtien virittävät keskustelua jo erilaisiin rakenteellisiin muutoksiin koko energiamarkkinassa Euroopassa ja mä oon ihan varma, että tässä syksyn edetessä tulee erittäinkin suuria keskusteluita siitä, että mennäänkö tässä energiakriisissä kohti yhä syvenevää integraatiota euroalueen verotuksessa, euroalueen yhteisissä budjeteissa ja muissa. Ne keskustelut, mitä ollaan viime vuosina nähty yksittäisistä koronapaketeista tai ilmastopaketeista, ne tulee olemaan todella lilliputtikeskustelua suhteessa siihen, mihin tämä energiamarkkinan murros johtaa tulevana talvena. Ja tämä sitten lisää epävarmuutta sijoittajan silmin ylipäätään Euroopassa olevia sijoituksia kohtaan. Ja kun moni ilmiö markkinoilla menee ikään kuin ensin tulee buumi, sitten tulee lässähdys ja sitten ollaan vaakalentoa pitkän aikaa, niin mä näen, että tässä energiamarkkinassa, niin tässä on yhtäältä ilmastonmuutosta vastaan taistelu, on päästöoikeuksien kohoavat hinnat ja sitten on idästä tuleva energian niin kuin totaalinen hylkääminen. Tässä ei tule mun perusskenaariossa semmoista hintalässähdystä, mitä monessa muussa buumissa tulee, vaan me tullaan näkemään tästä eteenpäin monta vuotta selvästi totuttua korkeampia energian hintoja, ja nyt ennen kaikkea kuluttajat tulee sen kohtaamaan, mutta entäpä sitten, jos eurooppalaisen teollisuuden energiahinnat ja saatavuus menee samaan jamaan, niin siinä vaiheessa me vasta ihmeessä ollaankin. No juuri näin, ja siis Suomessa on vaalit keväällä, ja mä uskallan julistaa ne energiavaaleiksi. 70% ihmiskunnan aikaansaamasta hiilidioksidipäästöstä tulee energiasta. Et se on sinänsä niin kuin se oikea keskustelu, jos halutaan niin kuin ilmastonmuutosta rajoittaa jollain tavalla, mutta sitten yhtä lailla energia on jostain saatava, ja tässä on tavallaan niin kuin tällainen sinänsä yhteneväinen intressi, että halutaan siirtyä pois venäläisestä fossiilisesta energiasta uusiutuviin, ja tässä nyt on, jos ei se niin kuin tämän kriisin yhteydessä nyt sitten siirrytä puhtaasempaan energiaan, ei välttämättä uusiutuvaan, vaan ehkä ensisijaisesti ydinenergiaan, niin en tiedä sitten milloin siihen siirrytään. Mutta niin kuin palkansaajan kannalta, niin tämä talvi tulee olemaan aika jäätävää. Siis jos Euribor on nyt noussut sen 1,5%, ja jos sulla on ollut se 50 basis pointsin, eli 0,5% marginaali asuntolainasta, niin sun laina on just 3-kertaistunut siitä, mitä se oli. Jos sulla on annuiteettilaina, niin se ei välttämättä ole vielä ihan näkynytkään siellä, mutta koska sun kuukausierä on tasaerä kuitenkin, mutta sun lainan pituus on venähtänyt, ja jossain vaiheessa se pamahtaa sitten niin kuin siihen rajoittimeen, ja sitten se alkaa niin kuin tulee väkisinkin sitten nostattamaan tätä kuukausierää merkittävästi, ja kun sulla on niin kuin sähkön hinta 10-kertaistuu, sulla on koteja, jotka käy sähköllä, Tesloja, jolla sinänsä pitää tankata sähköllä, mutta yhtä lailla sähkön hinta, siis energian hinta siihen liikkumiseen on siihen nähden vielä ihan kohtuullista. Mutta siis sähkön hinta nousee, asuntolainat
asuntolainojen hoitokulut nousee, safkan hinta nousee ja sun ostovoima laskee. Eli sun kaikkien hinnat nousee, mutta sun palkka pysyy samana. Siis monella tulee olemaan ihan oikea eksistentiaalinen kriisi päällä, veikkaan näin, talvikuukausina. Ja siitä on niin kuin, se ei ole yhtä ikävä tilanne kuin Ukrainassa, missä ihmiset kuolee, lapset ja muut siinä mukana, mutta yhtä lailla kyllä mun mielestä jollain tavalla tuntuu, että ei me olla niin kuin Suomessa tai muuallakaan Euroopassa ihan vielä tajuttu, minkälaiseen talvikauteen me ollaan menossa. Sulla on aina semmoisia kivoja kommentteja tai semmoisia niin kuin mieltä ylentäviä. Venas sitten, kun markkinat on tullut se 70% alas, niin mä lupaan, mä vaihdan levyjä. No niin, hyvä. Silloin, kun ketään ei enää kiinnosta yhtään mikään, niin mä lupaan, että se on niin kuin nyt. Et nyt jos menette sisään, niin te saatte ainakin 20% vuosituotot seuraavat 10 vuotta. No sitten taas loppuu kaiken näköisiä ennustuksia, jaellaan tiskiin. Niin millaisia ajatuksia, titaanit, teillä on, kun nyt mennään loppuvuotta kohti? Että mitä te haluaisitte, että ylipäätään niin kuin markkinoilla tapahtuisi, ylipäätään maailmassa tapahtuisi, jotta me saataisiin sitten nousevia pörssikursseja, ja odotatte sitten ylipäätään nousevia vai laskevia kursseja? Aloittaako Lepikkö sieltä? No mä koitan antaa pikkasen positiivisemman näkökulman, kun mä oletan, että 2 seuraavalla panelistilla on. eli tosiaan, jos katsotaan tuonne SP5 puolelle, mikä on se markkina, mitä mä itse seuraan kaikista tarkita ja mitä pyrin analysoimaan, niin tosiaan mä näen mahdollisuuden siihen, että SP500 on vuoden vaihtuessa korkeammalle kuin mitä se on nyt. Ja nyt mennään kausivaihtelun kannalta vuoden heikoimpaan osaan. Eli syys-lokakuu on yleensä kaikista heikoimmat kuukaudet markkinoilla. Syyskuu on itse asiassa odotusarvoisesti negatiivinen osakemarkkinoilla. Eli se on niin kuin se iso riski, että kuinka syvälle tässä valutaan tässä seuraavan 1,5 kuukauden aikana. Jos pysytään noiden kesäkuun pohjien yläpuolella, niin silloin se vahvistaa sitä mahdollisuutta siihen, että toi vuoden lopun kehitys voisi olla myös positiivisempi. Ja musta tuntuu, että tässä kun syksy kerätään panikoimaan kaikkea, että mitä talven aikana tapahtuu, niin mä luulen, että siinä vaiheessa se negatiivisinkin skenaario on jo hinnoiteltu sinne markkinalle, joka tarkoittaa sitä, että jos mikään on niin kuin todellisuudessa positiivisemmin kuin mitä pelätään, niin se avaa oven sillä, että kurssit nousee. Ja nyt kun joku katsoo noita sentimenttiindikaattoreita taas, niin ihmiset tosiaankin tiedostaa nämä riskit, ja voidaan kysyä, että jos me puhutaan näistä, jos nämä kaikkien yksityissijoittajien huulilla, niin keskimäärin markkina on kaikkea näistä ajatellut jo silloin. Ja se avaa just sen positiivisen skenaarion sillä, että voidaan olla korkeammallakin. Tällä hetkellä varmaan pakko sanoa itsekin, että niinku ihan 50-50, että ollaanko korkeammalla vai matalampana, mutta mä oletan, että mun prosentit sille, että ollaan korkeammalla, niin on suuremmat kuin monella muulla, joten halusin avata myös tätä skenaariota tässä Titaneessa. Sä ainakin Martti sitä 70% pudotusta odotat edelleen, niin se ei varmaan ihan vielä tänä vuonna tule, vai oot sä niin kuin sillä kannalla, että se tulisi nyt taas sit syksyn aikana? Oliko sulla taas syksyllä joku päivä löyty lukkoon, että milloin se tapahtuu se räjähdys? Joo, eikö se ole 17.9. Mutta leikkinä, niin kyllä mä luulen, että vaikka nyt niin kuin sellaiset ihmiset, jotka seuraa taloutta ja ostovoiman heikkenemistä ja energiahintojen nousemista ja korkojen nousemista ja ymmärtää jotain keskuspankkien solmusta EKPn osalta, ja sitten muistaa, että niin kuin Jukka Oksaharju tuossa ihan alussa sanoi, että Kiinassa se kupla on edelleen pystyssä, ja jos täällä alkaa niin kuin tämä ryminä jossain muualla päin maailmaa, niin se voi sitten tarttua sitten senkin kuplan puhkeaminen sen niin kuin siinä samassa yhteydessä, niin kuin mä sanoin, kukaanhan meistä ei tiedä, me kaikki istutaan tässä ja arvaillaan, ja Lepikön Jukka on meistä se parempi arvaaja,
so far ainakin, ja se on ihan ok ja näin, mutta sitten toisaalta on elettävä itsensä kanssa ja näin ollen, niin mä oon täysin vakuuttunut siitä, että markkinoilla on tapahtunut epäjatkuvuus kohta vuoden vaihteessa, kun keskuspankit on siirtynyt elvyttävästä politiikasta, rahapolitiikasta kiristävään rahapolitiikkaan. Fedi ainakin tulee pysymään siinä, ja mä en usko, että EKP:llä niin kun on itse asiassa mahdollisuuksia oikeastaan yhtään mihinkään liikkeeseen, mikä tarkoittaa sitä, että kaikki niin kun, Euroopan tilanne tulee niin kun hankaloitumaan senkin takia, mä pahoin pelkään, että vaikka niin kuin me, jotka tutkitaan näitä asioita, ollaan sitä mieltä, että niin kuin nyt tämä tieto on jo yleisesti tiedossa, niin mä luulen, että meidän isovanhempien sukupolvia siitä seuraavat, jotka asuu jossain muualla kuin Helsingin keskustassa tai näin, niille se, tai sinänsä lapsiperheille ja muille palkansaajille, niin tämä todellisuus, reaalitodellisuus tulee niin kuin puremaan niin kuin talvikuukausina, ja se, vaikka se niin kuin periaatteessa tiesit siitä, niin se tulee yllättämään. Ja mä sen takia uskon kyllä, että sellainen 2/3 ylilyöntikorjaus on ihan niin kuin mahdollinen. Ja mä nostan hattua Lepikön Jukan niin kuin näkemyksille, ja niissä on munkin mielestä ihan perää, että ei se huono argumentti sinänsä ollut, mutta niin mä uskon, että elämme hankalia aikoja, ja sitten toisaalta mä sanon jo nyt, että sitten kun me ollaan toivon mukaan saatu se ilma pihalle, niin sitten se on sen meidän kaikkien elinaikamme puhtain signaali sille, että siinä vaiheessa pitäisi olla rahkeita niin kuin mennä isosti sisään markkinoille. Täytyy vaan muistaa, että mikään välittäjä ei rahoita sun osakeostoja siinä vaiheessa. Asuntolainaa ei saa mistään ja näin poispäin, että se niin kuin, ne mahdollisuudet hyötyä siitä kuopasta on valitettavan rajalliset, mutta kuitenkin. Sä oot varmaan, Oksaharju, vähän samoilla linjoilla Martinin kanssa, et välttämättä ihan näin radikaalisti, mutta ilmeisesti sullakin on vähän karhusempi näkemys tulevasta talvesta ja ehkä seuraavasta vuodestakin pörssikurssien suhteen. Joo, oikeastaan Lepikön Jukan kanssa on jenkkimarkkinaa koskien aika samoilla linjoilla, että siinä voi olla jossain määrin mahdollista, että tästä lähdetään vuoden loppua kohti, jopa loppusyksystä ylöspäinkin, mutta kun mä sanon sitä Euroopassa, niin vielä kerran alleviivaisin sitä, että täällä, jos mennään ihan suomalaiseen perspektiiviin, niin bruttokansantuote ei ole juurikaan kasvanut 15 vuoden aikana. Ja kun sitten otetaan pörssiyhtiöt mukaan tarkasteluun, niin me ollaan nähty yli 10 vuotta markkinatilanne, jossa jo moneen kertaan mainitut asuntolainat eivät ole maksanut juurikaan korkoa, viimeiseen reiluun 6 vuoteen ei lainkaan viitekorkoa. Et sen säästyneen viitekoron kuluttajat ovat voineet kuluttaa. Fossiilisista energialähteistä tuotettu energia on ollut nykyhintoihin nähden poskettoman halpaa vuosikausien ajan. Inflaatio on pysynyt vuosikausien ajan lähellä nollaa, useimmiten selvästi alle EKP:n 2% vuotuisen tavoitetason. Että tavallaan tässä on talous pyörinyt niin monta vuotta erilaisilla elvytyspaketeilla, velanotolla ja poikkeustoimilla, valtioiden ja keskuspankkien tukitoimilla. Et nyt me oikeastaan nähdään se, että se elintaso, mitä me ollaan Euroopassa eletty, Suomessa eletty, niin se paljastuu katteettomaksi. Se on niin kuin heikolla jäällä ollutta elintasoa. Mä en näe, että tämä on vielä mikään niin kuin perusteeton kriisi lähimainkaan, vaan nyt meille paljastuu, että heti kun korot yhtään lähtevät nousemaan, heti kun energialle tulee hinta, heti kun inflaatio nousee yli sen 2% EKP:n tavoitetason, heti kun tukitoimia lähdetään pikkusen vetämään alaspäin, niin paljastuu se elintaso, mihin tämä rakenteellinen kasvu Euroopassa meille antaa perusteet.
Eli en mä näe Euroopan markkinaa, että mikä ihme syy se olisi, että Euroopan markkina lähtisi ylöspäin, jos täällä talous ei juurikaan rakenteellisesti kasva. Nyt me vaan palataan, nyt ikään kuin otetaan laput pois silmiltä, että mikä on se elintaso silloin, kun lainarahalla on jonkinlainen hinta, silloin kun inflaatio on jonkinlaista, silloin kun energia maksaa jonkin verran. Jenkeissä taas talous on kasvanut finanssikriisin jälkeen varsin hyvin. Siellä talous ei edes mennyt tuplaveetaantumaan eurokriisin myötä. Siellä ei ole tämmöisiä fiskaaliunionikeskusteluita, siellä ei ole energiakriisiä tällä hetkellä, siellä ei ole, toki Yhdysvallat on erilaisissa sotilasoperaatioissa mukana, mutta siellä ei ole yhtä akuuttia sotatilannetta heidän mantereellaan tällä hetkellä kuin Euroopassa. Mä näen, että tästä tullaan näkemään markkinoiden jakautuminen. Kuten sanoin, Yhdysvallat näyttää olevan monellakin suhteella paljon paremmassa asemassa kuin Eurooppa, ja kurssiheilahtelu tulee kyllä pysymään voimakkaana. Paras arvaus on lepikön suuntainen, että Yhdysvallat pärjää paremmin, mutta jos Eurooppaan pitäisi laittaa henkensä uhalla veikkaus, niin mä sanoisin, että pikemminkin laskutrendi tulee jatkumaan. Että tämä kesän aikana nähty lievä nousu, niin siinä on optimismia, mutta se voi kyllä paljastua katteettomaksi. No niin, näihin mukaviin tunnelmiin taas, niin päätellään tämä jakso. Tämä juttutuokio oli tällä kertaa tällainen. Muista pistää peukkua, jos tämä oli sun mielestä hyödyllinen. Pistä kanavaa tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Kommentoi videon alle omat näkemyksesi siitä, että missä me mahdollisesti oltaisiin sitten vuoden loppuun mennessä indeksitasolla. Mutta me nähdään Titanit ensi kerralla ihan normaalin tapaa, ja kiitoksia kun olitte mukana se kameran toisella puolella. Nähdään ensi kerralla. Morjes! Moi moi! Morjes!